YouTube-puolelta Maximus 85 seuraa. Ollaan tällä kertaa, niin kuin näkyy, T-Sopin Advancedissa. Pelinä tietysti World of Tanks, tonkkipelit. Ja Twitchi mukana. Ja oon pistänyt sinne Twitchiin pienen, tommosen pienen houkuttimen, eli stream-snipaus. Jos joku saa, pääsee mun vastapuolelle ja saa meikäläisen tapettua, saa siitä tankin kautta lahjakortin, miten itse haluaa. Sound resumed. Mutta katsotaan, onnistuuko tämä. Saatiinko me vastustajasta? Meni kaljaa näppiksi. No ei välttämättä, riippuu vastustajasta, ketä nyt tulee. Täällä on Latvala. Kaossi tuli vastaan. Niin pätee myös noissa sitten. Typerä. Tai siinä me veikkasin, että ne pelaa, kun niillä on noita typejä, niin ne pelaa varmaan tuo ykkös, kakkos. Ei varmaan ole yksinään Jamesin perässä toi pää. Ei olekaan. Nyt pitää sitten saa tänne spotteri kanssa. Ampukkaa tuota. Vittu, ei ne tuu tänne. Ei ne tuu tuota tälle puolelle. Otetaan vaan tota... Nakattaan tuonne, missä Jamesi on, niin sinne joku muukin pulukka. Ja sitten just sinne, minne se toinen patti on menossa, pitää saa spotteri. Ja palottaa. Tuonne voi saada muutamia vedejä ja muutenkin. Jonnekin tänne. En tiedä. Hommitus on valmiin sitten. Tuulin valoihin, siellä on toi lirvake tai joku siellä puskassa. Ampukkaa sitä lirvaketta. Niin, mutta se on jossain tota... Mä käyn katsomassa vielä lähellä. Vähän semmonen, kun niillä on spotteri kanssa. Niillä on varmasti toinen spotteri tuolla. Niillä on päätti spotteri siellä jossain. Siellä olisi lirvake. Nytkö ne, tuleeko lirvake kesken? Mä löytyn, mut joku veti kyllä hyvä. Vielä yksi. Toi jos sais pois, niin me voitais ruveta katoa sitten noita ommi lirkkuja vähän sitä survomaan tonne, tai siis meteen jo tonne. Voisihan sinne joku ajella vähän, joku tuntee itsensä semmoseks tarpeeksi taitavaksi spottailemaan. Voi vittu. Mä tunnen itteni tarpeeksi tuo turhaks, niin mä voin... Tarpeeksi tyhmäksi, joo. No se on toinen mahdollisuus tommos. Hyvä. Saatiin lirkku pois ja näköjään se oli meikäläisessä spotteissa. Nyt vaan mahdollisimman paljon tonne tota harmaata jeesimään. Kyllä tästä asemistais pääst tulla jo valoihinkin. Pätti. Pätti pois. Vanilla medikat jumalauta siellä päässä. Uskaltaako täältä hakea vielä vähän kovemmin valo? Sieltä löytyy ampuin. Mikä amfetamiiniko? Siis tehdään semmonen munakas liike, että ottakaas tuolta nuo medit ihan kylmästi tänne. Ja otetaan siis tälle alueelle vittu kaikki ja raiskataan tää puoli, koska niillä on hajallaan se porukka. Vetästään vaan mahdollisimman nappaita reittiin jonnekin tänne ja tapetaan tästä kaikki. Ja ei nyt ruveta runkkaamaan vaan katsotaan mitä tässä tapahtuu. Ja sitten täältä voi näillä medellä samalla tänne päin, kun myös tämäkin tänne. Pyritään niinku siis nyt eliminoimaan vihollinen tältä alueelta ja työkatotte itse teillä kahdella, että tartteko apua ja reagoitte itse mien teiltä edes mieti. Harmaa ei oo vielä edes valois. Ai Maikki tuli valoihin, nyt sattuu. Päätti on yks, ampunut yhden. Käykää vittuun valoi, se patti, ykköslinjalta, A-linjalta vittuu se patti. Se on ihan hyvä, että ootte valoissa, kun ei ole keskittää vielä porukkaa hänen. Joo. No niin. On kaikki siinä. Niin perkeellä. Ammuttaa sitä 1-1 kolmasta, otetaan se vittuhun sinne. Lähdetään meidän Maikki. Lähdetään Maikki. Keskity siihen typäjään. Joo. Ne olis se pätti. Pätti. Nyt pitää vaan tännekin mun ottaa se pätti valoihin. Vai tartteeko? Ei tartte, me kuollaan nyt kuitenkin. Sehän oli hieno pää, lähti muka irti. Toisesta täysistä ammorakin hipareista. Tota. Ette pysty niitä typejä haastaa, vetäisikää Me käytti isku. Niin käytti. Vittu ku voi osu hyvin toi saatana. Pystytte raiskatkaa vaan noita. Nyt vaan näillä tohoon ja vittu nuo typeet vittuun, kärkitypee vaan sitä keskittäkää vittu. Menkää nyt eteenpäin matriksit nyvikset hafteni. Tää osasto tästä tää kärki vittu. Kä se low HP siitä. Mulla on 10 sekkaa vielä lataa. 800, en mä montaa kuulaa kyllä kestä. Siellä ois vessa, 800 hippanen tossa. User disconnected from your channel. Vittu niitten iskuu sun niin hyvin, missä se tarti veti samaa läjä. Ei vittu, aina tulee valoihin. No, tulee kai tää, missä
Jonttori on. Niillä on vieläkin irti nuo kaks kuska siinä alussa. Pitää vaan niitä lauhoa. Tässä kohtaa nyt ihmettää silti. Muutamia niinku 1137 tuolla. 1137 pitäis saa sieltä vittuun. Mutta ei saa. Tää oli vähän vittumainen, kun niillä oli nuo läskipaskat, niin tää oli vähän ennustettavissa, että usku ei tule onnistumaan, jos niillä vittu kun me oletin, niillä on enempi irti tuo porukka tuolta. Niin me oletin, että niillä on vielä typeet täällä ja niillä on vain muutamia tankkeja täällä, mutta mistäpä tuon tiedät. Ja se oli 50-50, että kummalla puolella. Kyllä. Mutta olisi voinut kyllä tosiaan olettaa, että ne on hajottunut, on vähän leveä. Kyllä. Ei nekään olisi tuolta puskenneet meidän päälle, niin se olisi mennyt tasapeliksi vaan, jos me oltaisiin vuotettu. Ja sit siinä on se, että kuitenkin me oltaisiin puolustettu seuraava, koska meillä ei käy koskaan tuuri siihen hommassa. Me ei ole kertaakaan voitettu. Mitäs se hyvä veli vielä mieltä täysistä ammorakihin parista yhdellä kulolla lähti hattu vittuun. Korjasin sen räkin, niin pie lähti silti irti. Joo, tuota... Tämä on harvoin, oli niin huono peli. Siinä otti brittiteeman sitten. Katsotaan mä sopii mieleen. Nimiä, että onko tehty nimiä vai? Okei. Okay. Ei on siinä mitään. Patti tietää varmaan jostain tästä. Siis pari semmoista. Saa ne tänne. Joo, tiiän. Joo, sille voi ottaa pari ryssämettiä vaikka kaveriksi. Ampukkaa vähän yli, jos me menee sinne. Mutta kaikki muut lähettää niinku pääsääntöisesti tänne. Näin, kun ne tulee tuonne. Kylmetää tuolle rinteelle. Tuohon heti arkelistoon. No tossa on ainakin pommituspaikka. Kyllä. Ja noitahan voi jo täältä vähän niinku ammuksi. Siinä olisi hyvä kasa jo nykästä se keskitys sinne. Paina, saa oikee piiä. Median päällä, median päällä, median päällä. Joo. Iso on valmista. Ei mennä päälle. Tota, ammuttaa niitä siihen ylitykseen. Ammutaan niin paljon, mitä pystyy siihen ylitykseen. Mitä noi saatanan paskakasat teidät on tuolla? Joo, niinhän ne on. Joo, otettais tota... Tää lautta, mikä on tässä. Käy vaan tapettaa nuo. Eli mennään tonne ylös. Osa, jätetään siihen vielä muutama. Muutama vähän kahtelemaan. Ei, aha, varovainen. Miten assissa siis liikuttaa vittu? Pystytäänkö me raiskaamaan ne jo niillä 907? Pystyttää 907, menkää niitten senttien päälle. Ei oteta takaa. Konkat tulee ylös. Viettää vaan täällä. Noilla vaan tohon. Tohon. Tappakkaa vittuune. Konkat tuli tohon keskelle. Tästä ruvetaan nyt haastaa näillä muilla. Silleen reilummalti. Nyt pitää puskea sieltä niillä medellä. Oi vittu. Onneksi tuli kritiikali. Meni OP-täkin. Ei se mitään. Tappakkas nyt medeillä, menkää yli vaan sit. Yli vaan. Yli vaan, tapaatte vittuun. Ja mistä tuolta ampuu vielä joku, mikä ei tuu mukaan valoihin? Ja näillä vessoilla pitää olla niitä superkankkiä nyt jauhtaa niin vituusti. Ettei ne pääse niitä medeja raiskaan. Julli, täällä on sentti täällä mun kaverin. Ja takkaa medeillä ja käskää ne Death Starit vittu. Kerran paskois pois se vittu. Taisi nousee tänne. No ei mitään hätää aina. Death Starit taisi ampuu just. Death Starit on tuolla niin metkiä hakkee. Ei tarvitse kaikki. Osa voi viedä näitä konkkiä jalkaan. Se on Arti näkyy. Ai siellä on Arti. Arti. Kaks Arti. Arty ei yllä Artiin. Että pitäis täällä vaan voittaa tää tappelu. Hyvä, toinen arteista sen tää saatu pois. Pärjättekö niillä medeillä niille medeillä? Pistako nyt vitu saatana? Vittu. Ja täällä tarttis jo päästä ampumaan. Kolmosia vastaan. Janttori. Vitu kyrvät telaamaan. Täällä tuntuu nyt vähän kestävä. 26. Vittu, tällä puolella. Me tänne auttaa, me tänne auttaa. Ja me slattaa.
Kaikki äkkiä karkuu sieltä vasemmalle. Nyt vaan äkkiä tapahtuu nämä kolme tapahtuu. En mä pysty pistämään, ei pysty. Joo, mä arvasin, että se ottaa vielä vittuun. Oliko se... Ampusko se tota... Entti. Vittu. Toi superkankka pitäis saa, se on iralla, niin sille pitäis se pitää sentti aksi. Tässä on yksittäistapaus tässä näin. Niin on. Niin, mut se on sit taas... Kuopas. Niin joo, joo, sinne on pakko mennä sitten. Mennä. Ja mä siin on yksin siin haastamassa. Kolme sen. Mä siin kuolleen, ei mahan minkään. Tää on kuitenkin meidän defi, niin ei kannata syöttää meitä loppuun. No tuo superkankka pitää vaan nyt tappaa. Jullilla on aina kiipaari, pitää mennä. Niin on. Sinne on pakko mennä, se on pakko tappaa. Ottakaa jamei sitten muut. Ei, ei perkele. Saapiko tota harmaaton konkan pitää? Majori saa sen pois. Ja siinä saa siinä laseistolla pitää nyt ottaa semmoista kierroa karkkuun juoksentitaktiikkaa. Tonne johtajaksi kannattaa. Kun saa tuon superkankan poikke, niin nuo Death Starit on aika lailla... 5 sekkaa, koittakaa saa se valoihin, riippuu vähän missä se on, pystyykö mä ampuu sitä. No, ei oo vielä... pystyy jolottamaan se, kun vaan menee täysin. Ai ai ai. Sitten kun jos tulee Death Starit vielä, niin... Vaan varma kuulu. No, hei, niin, mä viisi. Nyt piilo äkki. Tiiän. Nyt vaan otatte... spottien kautta. Joo, joo, joo. Ei oo mikään porukka vielä vetänyt V4-osasta läpi, että tolla prosentilla mitä nää ampuu, ihan käsittämätöntä. No, itse pelasin perus nollada maketta, niin käy syke jostain. Ladattu. Ja siihen taakse puskaa. Mitähän mä ajattelin jäädä, kiitos tosta tulee. Ammu vaan sitä täysippasta. Se tulee nyt tuolta alta se Death Star. Niin, kaato puita tuolla. Okei. Okay. No sitä ei kannata proxyin ainakaan kerran hakea. No sittenhän se pitää tämän tankin mennä täältä pyydellä. Joo, niin on, niin on. Jos se on vaan näkyviin se eka, niin... Tulee samassa. Ei pysty ampuu. Sykehän pääsee päälle. Me syke kiven toisella puolella. Toisella puolella. Mikä toi? Mille toiselle puolelle? Tälle puolelle? Toinen... Älä nyt sinne me, kun se toinen on siellä. Milleks sä tulet näin? Alapuolelle? Eks syke pääsis tän päälle? Kannattaa se lähtee pois siit pikku. Kannattaa olla alapuolelle tuota kiveä. Kahella. Sinne. Eikö se oo kummakki siel... Kato siel... Laskekaas nyt joku toinen. On paljon kahden käppiä. No niin, nyt on pöllyssä toinen. Niin, tonnehän se piti tullakin sen toisen. Ei niin, sitä mä ajattelin, että... Noniin, se ampu käy. Ampu, käy hakee. Hehe. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Ei sitä kuhan Julli pitää himparinsa, niin... On toi latatorum. Onko se vielä 19 tai jotain? Ota ammu, ammu ja kuulija mua. Silleen niinku... Ei kun dingat kaikki. Niin. Nyt saatiin vielä pisteet toi viimeinen. Dingamu sen se kuin yhden. Yllättävä tiuke. Puolet sykä. Se on hyvä, se on pitää vähän jännitystä. Hyvä, hyvä. No nyt se heitti varmaan päälle. No niin, saa. Pysyy syke ylhäällä. Sait syke anteeksi. No niin, kiitos. Mitähän karttoja nää runkkarit on laittanut? Kaos. Aika yllärillinen oli. Hyviä ohjeita, kiitos jätkät. Mene sinne kiven toiselle puolelle. Eikö sinne toiselle puolelle? Eikö no jos toiselle on kiven vieressä, niin tapas se. Toinen puoli ja toinen puoli. No mä menin sinne toiselle puolelle, sekään ei kelvannu, kun tuu alapuolelle. Ei sinne, kun se toinen on siellä toisella puolella. Sitten kakkonen, Chase kolmas. Sä puhut turkulaisen kanssa, että se on toispuoliokki. Kyllä. Monikkaasti. Mitäs meillä on? Meillä on vessoja 260. Joo, vessat 260 siinä lose. Tänne näin ikkäästi ja sitten tuota voi siihen pari ryssämetin ja lopuilla medellä tänne. Tehdään silleen. Niin se voi. Eiköhän ne tuu alhaalla, niin kuin ne on tulossakin. Niistä vittu. Niillä on vittu kun spotteri täällä, ei oo tulossa ketään. Ei oo, tulee... Niin ne tulee keskellä. Lähetään mun kiertämään silti. On nyt ihan muutama tulossa täällä. Tuleeko me saada flänkästi, vai onks ne liian kauan pois tappelusta? Jos ne tulee silmille, niin meidän pitää ottaa tähän semmoset asema-asemat. Tullo ne. No me kierretään nopea silti. Okei, ruvetaan asema-asemat kaikki ja ruvetaan ampumaan. 430 kavi. Klaudi vasemmalla. 430 keskittäkää vittuun. Toi vasen flänkki vaan pittu. Niillä on irti täällä nyt vaunuja. Täällä ne. Niin on. Nyt on hyvä positio kyllä.
Itse asiassa otetaan pakkiin. Nyt perseessä sen vaan täysin. Niin, on tää porukka vetää vaan pakkia koko ajan. Kyllä, me otetaan koko ajan pakkia. Me jäämme sit välis, vittu kun et mahtuu. Nyt tarvis maikkia apua täällä. Tulee päällä helvetisti täältä. Pysin nulla seska. Vittu ne käänti noin keskellä. Tää nyt huonolta näytä vielä. Täällä on vansotti, V-neukku. Toi kaveri, ettei se... Pit! Jaha, harmaa kuolesos. Pääsisikö mä edes kaveri... Meinasin, et tohon päälle nyt. On edelleen kaks vansottia. Tästä mä pidän sitä nyt pois. No joo, mutta pelistä ois vähän aikaa. No ei sen kauan ollu. Riokaa tarketti, samaa tarketti. Riokaa vaan niitä vansotteja. 800 issi 7. Tuolla on 26-9, mikä pitäisi tappaa. 300. Oon tappamassa sitä, mä en saa sitä hengiltä. Joo, pitää Cloudi ampuu se. Cloudi eteenpäin ja siitä vasemmalta se. Siitä turvaa este. Ei hitto. Hieno väistö oli kyllä sykkeeltä. Mitäs me nyt tehdään siinä Sandissa? Hän julma raskas oli kyllä, mut hyvinhän toi pelas heitä. Ja varmaan ajattelin, että meillä olisi joku pari kolme harvoin. Mä en tiedä, siellä... Mä en kerinyt siihen keskittyä, kun mä keskityin niitä puskuun yli, mut eiks meillä kiertänyt... Se oli ihan tasa jo siinä. ...kumpareet ympäri. Mun mielestä sieltä kiersi porukkoa. Tänäkin pelaa Teemu lähtöä, et samaa maata jatkuu. Niin, ne kun ei olisi lähtenyt kiertämään, siinä vaiheessa kun kiertettiin, niin tulee siinä yli. Joo, toivotaan, että tulee Ruotsi lähtöseuraa. Pelataan meillä oli tykkejä aika kauan pois pelistä. Hyvä Puolan linja. Uudeleita. Pistä. Sijaa taas tänne. No sama puolipa se on pelattava silti. Mut tota, eihän me nyt ihan samalla tavalla tätä voi periaatteessa niinku pelata. Otetaan superkonkki sinne. Joo. No pelataan kuitenkin eniveissä yhä puolella, mutta katsotaan yksi patti tänne. Vähän kuikkuille tätä, ei ne sinne tule, mutta saa vähän sen kuikkuille. Olet tuolla keskellä. Me tehtiin ihan vitusti hommia siellä ne Jullin kanssa. Niinhän te teettekin, mutta ei me pelata samaa. Niin, se on totta. Vaikka sun tyvis valoista. Kävi se niin pitkälti. Ei näyttänyt kestään menevän tälle puolelle. Ei ihan hirveesti näyttäis kyllä menevän. Pantoni on niin lähellä. Siellähän oot menneet. Artiostan C1. Hei vitossin kuulii superkonkilla. Hei, nytten siis teemme silleen, että jätämme pari superkonkkaa tähän teppa. Ja kaikki muut menee vittu kylmästi tänne. Päälle vaan. Kyllä. Me otetaan superkonkilla matrixia mieltä, että on vähän tätä ritkeä tästä ja... Täällä on helvetisti pihalla nyt porukka. Aivan paska. Sillä voi juuri... Tuun pommituski, saatana. Hei, noilla menisikään nyt vaan tänne. Kattori menee eteenpäin, mä en päässy läpi. Nyt tuli keskitys. Joo. Pitää nyt mennä sinne näitten kiinni. No. Dödödödö. Ne vitoset yrittää kappia oletettavasti. Ja ne tulleekin sieltä. Missä eskat rupee olla aika tyhjiä? Elikkä ruvetaan sitten kiussa ihan oikeesti. Menkää sinne päälle, koska se on hyvä idea. Tapahtu. Nyt on 4 päälle nyt. Julia. Voi nyt vittoja nää piikka tosta. Se tulee E-vitosil täältä päälle nyt. Tulee, ne pitää tappaa nyt vittu ne muut sieltä. Pitäisikö käydä artiota? No koko aika nyt tulee näissä armorista. Ottakaa sinne noitten... Jos kerkkii, niin... Kerkii jää, niin tota... Sinne puolelle, missä on nuo meidän päävoima, niin... Myöskin sieltä Jullit. Esimerkiksi juurikin sille puolelle hienosti. Maikki pääsee hakemaan niitten artin pois. Joo, niin pääsee. Mä tää on jo voi. Ei jumalauta.
jumalauta, 5-7 vetää läpi tästä paskasta, mä myyn tän vittuun. Joo, ei muuta kuin myyn. Elä on lasennut täällä. No nyt meni mikkis. Maksaa heti 3 miljoonaa. Eikö sekin kimmoinen? Nyt alkoi olla jo ihan huvittavia. No mitäs me nyt tehdään, sillä saa saatanaan vitun klikki. Älkää menkö liki! Eipä vissi. Laittakaa joku niitten komentajalle tällekin viestiä tästä hyvästä tyylistä. Pommit jonttorin lihis. Joo, kannattaa aina laittaa sille, joka on viimeisen saakka hengissä. Pesti jonttorin. Se on se lihiski kusella. Ei, minun mielestä tuota jonttorille ei anna. 15. Mä olisin aika kova. Oi jumalauka. Ollut pommit. Huuat jontturit vasten, että laukaus, laukaus, pommi, pommi. Joo, pommitus, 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 sarja! Tän sä, jontturi, sit kun sä näet jonkun hyvä paikan, no, saa mihin pitää iskeä. Jontturi huutaa, kyllä, että tämä oli arvattavissa. Nyt tulee 50 markkaa naamallinen, että rupina kuuluu. Siitä noppeet juoksuvalot jollain patilla tai jollain pitun noppeilla sitä, että näet siitä hilliltä reagoidaan suoraan tähän jotain källiin. Kohdistetaan se tuli nyt kunnossa. Ja tuota... Oliko se harmainen tukka, niin elä kuole. Hei, semmoista kuule. Vittu tämä niitä. Täältä tulee Markko. Okei, nyt tehdään sille, että pyyhkästään suoraan koko vitun lineellä tänne. Tää kuulostaa vitun källiltä ja tapettaa nuo 50. Siihen voi pari ehkä enintään jäädä runkkaamaan johonkin siihen, mutta ei välttämättä tarvitse. Jos James pitää ton ryhmyn sieltä selästä niinku... Ei saa, kun tulee tuolta, ne on pihalla. Joo, kokolinen tänne, ei 50 vittu. Mausit ja maaserit ja nuo, niin etkä välittäkö niistä, ei mitään vitun väliä. Ei saa. Tossa on kyllä vähän se huono. No tietysti meillä olisi törvi tuolla. Menkää päälle, elekkä runkatko siinä. Ei, Julius, meni telat. Sinne 50 päälle joka vitu pommi. Pommitus. Ajatkaa yli vaan kylmäksi sinne sekkaan ja tappakkaa. Ampukaa tuo 800 E50. Ampukaa se mun kyljestä. Hapteeni tapahtuu. Ei vittu. Tää on kyllä aika sekalaista meininkiä. Kolme kertaa telat, kaksi kertaa ammoräkkiä. Joo, nyt ne mausikaneet, ne paskat eteenpäin, jo eteenpäin, eteenpäin. Joo, eteenpäin. Niin, se pitäis jatkaa se pusku just sinne niinku E-yritystä. Muista harmaa pommit. Mä oon vetänyt noin terviä tänne päin koko ajan. Ois pitänyt antaa kyllä 50 mennä ja olis noitte VK-itte kimppuu pitänyt. Tänne päin vaan niitä vaunuja. Jonttorikin pääsee ammuskelemaan. Ei pääse, saatana. Tossahan ne on. Ei ne on näkönsä. Miten sä siin on? Miks et sä oot siin vieressä? Siis tänne ylös. Eihän toi ihan järjettömän paskapaikka, missä se on. Mihin ylös? Siin takana, sun takana! Tää peruuta taaksepäin! Mitä merkitystä ennä? Jeesus, meni jo. Tai on tori vanha TD-mies tiedä, missä pitää TD-llä olla. Mä oon puuttunut näin paikalle. Niin tuolla ihan siellä niinku ruudun verran taaksepäin vielä. Juu, sä oot päästä ampua sieltä niinku tänne asti näin. Ihan vapareita koko ajan. Tänne voi vittu, me ryssittiin tää nyt sitten traumiksi. Ei penetroidu. No siis, siinä oli se, että se pusku ei mennyt niinku tavallaan liikkunut koko ajan. Niillä oli maussi ja VK tuossa, niin loppujen lopuksi meidän tankit oli tuossa ja ne VK ja maussi oli niitten perseessä. Sä eikö se pysähtyks porukka siihen? Meillä jäi pari medii siihen kivien väliin ja meidän lähti jäi juhlisiin. Joo, kato Jullilta meni varmaan telat siihen ja mä jäin sinne perseeseen. Ei mulla ole telat, kun mä osuin joku perseeseen ja sit mä jäin siihen jumiin hetkeksi. Ah, no se oli minä kuka jäin perseeseen. Kyllä tässä tulee vielä yksi peli. Kyllähän siinä oli sitä, mutta pääsi niitä kyllä sieltä ylhäältäkin maussia. No ei se nyt välttämättä draviksi mene sattane voittaa. Ei sattu, ja muut pääsivät kyllä mukaan. Vittu, mä kattaan full medin. Se on tarpeeksi vammasta. Onpas vittu aase. Mä arvasin, että niille ei ole tankkeja, kato muita maita. Kyllä näilläkin jäällä artilla. Täällä on niin paljon keltaisia, että ne ei ole kerännyt saamaan niitä tankkeja.
Juu, kaksi arvoa. Meidän kannattaa tehdä jotain äkkipikasta. No siis äkkipikasseen me ollaan, mutta kyllä myös... Tällä linjalla. Siltihän me pelataan tuon yläpuoli. Mikä puoli? Yläpuoli vai alapuoli? Yläpuoli. Yläpuoli pelataan. Vittu, onko teillä korvat saatana täynnä vaikka? Siis yläpuoli on niinku, yläpuoli on A-linja. Eikö siis, eikö K-linja? Sama puoli mikä viimekskin. Yläpuoli on A-linja. K-linja yläpuoli. Mikä vittu sun karttas on Matrixin? Pöhpö saatana, katoppa vähän. Kato, siis näytö ylälaitaa, yläpuoli. Tämä puoli on yläpuoli ja tuo alapuoli. Kyllä. Se on korkeampi, niin se on yläpuoli. Ei mitään, hei. Nyt koko jengi medita tänne päin. Näet tästä. Tänne päin. Ja raiskaamme tämän porukan, mutta... Superkonkkien kimppu. Saanko hakea Artu? Kyllä, superkonkkien kimppu, mut pitää saada nyt täysillä se porukka. Nopeesti niihin, sitä kaikkea. Niihin, saanko hakea Artut? Saa. Pitää. Sitkö mennään? Let's go. No niin, sit mennään. Ja toisesta Artusta. Niin oli jo hitit, nyt nää on ampunut kaikki, elikkä päällä alkoi vaan... Erit tulee päälle. Joo, ne teki kierron vuotuksen. Nyt pitää vaan keskittää sitä tulta, ruvetkaa siitä huutelemaan, mitkä on low HP:tä. Superkokka 192, hippanen. Sitten maakin päälle ajettiin. Senttu tonni hippanen, 700 hippanen senttu. 700 senttu, 400 senttu. Kuka siihen ajoi eteenpäin? 163 senttu. 163 senttu, aksi. Superkokka 700. 700 superkokka. Se ei tässä näin superkampi. Kuka se on? Sieltä kaikki se senttu 162 hippanen. 30 hippanen superkankka, 162 senttu. 600 300 senttu. Prosse jäljellä sentikalla. 4 hippanen senttu, 600 senttu, 600 senttu, 600 senttu, 600 ei 700 kuin 600. Olisit jäänyt serifi sinne konttuun. Että kyllä on hienoa tää keskitys. Mä pääsen mihinkään. Yksi kaksi sentu ja kaksi kasi hippanen senturioni. Tuu. No niin, sit sekin treidaan mennä vähän heikosti. Jos niistä menee kaikki läpi, niin toivottavasti kaikki on tehnyt yli 2 kiloa vämää. Katsotaan. Mä ainakin otin sen verran. Mieluutaan, että se riippi kantaa tämän. Sä oot syke ymmärtänyt väärin tää pelitarkoituksen, se ei oo tarkoitus niinku ottaa vaan antaa. Jaa, mutta mä tykkään antamisesta, koska antaminen on mukavaa. Se ottaa hyvää mieltä kaikille. Tässä pitää olla itsellä. Vähän niinku... Vähän on pitkät 5 minuuttia tässä on nyt seriffillä. Onks lataus päällä? Tähän loppuu tämä Advanceri. Latasin justiin. Sain klipin täytä. Nyt se tulee sieltä. Oot se ampuu sun. Ui, meni nenälleen melkein. Mitenkä se tosta pystyy ampumaan, mutta melkein satana nokallaan. Vahvat bodit. Tuossa... Siika, näittekö kuinka se oli se vaunu? Joo, mä lähdin sen verran kerkäsin kattoo, että se oli niinku tykki alaspäin ja silti se ampuminen. Joo. Näkyy vaunu ja jos sulla on se modi, niin että siinä on paina oikein nappuja. 4, 5, 6 peliä ja... Ei oo paljon tehty yli 2 tonnia. 2 voittoa ja 4 havia. Se oli semmonen, katsotaas vielä mitä... Matrixi kato, tuolla on päällikkönä ollut. Taisi muutamassa pelissä tehdä. Onks tää vielä näitä? Toisaalta en tiedä, viittiinkö sitä kehukka noita veijareja, jos vielä rupes olemaan semmoista. Joo. Sound muted. Joo, ei mitään. Tää oli tämmönen tällä kertaa YouTubelle. Nähdään taas. Moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.